Kehitysmaat tuottavat 70% maailman tupakasta. Jopa 5-vuotiaat lapset työskentelevät 12-tuntisia päiviä tupakkapelloilla, suurin osa palkatta. Lapsia käytetään tupakkaviljelyksillä siksi, että he ovat halpaa työvoimaa. Tupakkapelloilla työskentelevien lasten työturvallisuus on olematonta. He joutuvat nostamaan ja kantamaan painavia työkuormia ja työskentelemään kuumuudessa pitkiä aikoja, ja he altistuvat tuholaismyrkyille, nikotiinille ja muille vaarallisille kemikaaleille. Lapset kärsivät myös henkisestä ja fyysisestä väkivallasta, ja pitkien työpäivien vuoksi moni lapsi jää ilman lepoa, leikkiä ja koulunkäyntiä. Miten tämä liittyy nuuskaan? Nuuska on tupakkaa.